Hyvää päivää kaikille. Meillä on tässä tämmönen harmonikkaporukka, joka tekee 4 päivän retken täällä Saarenmaalla. Ollaan nyt oltu 1 yö tuossa Merihotellissa ja sitten soitetaan tuossa illalla, tuossa laululavalla. Huomenna soitetaan Veskissä, eli Tuulimyllyssä. Meillä on täällä kaiken ikäistä porukkaa täällä soittamassa. Meitä on kaikkia, me ollaan Äänesseudulta, meitä on kaikkiaan tommonen liki 20 soittajaa. 20 soittajaa kaikkiaan. Ja me kierretään soittamassa. Me oltiin viime vuonna Haapsalussa. Ja tänään me ollaan oltu täällä Saarenmaalla. Ensi vuonna ei osaa sanoa vielä missä. Tää on kiva paikka tää Saarenmaa. Täällä on käyty useasti. Tää on tosi kaunis luonnonpaikka. Ja nyt me soitetaan sitten vanhaa tanssimusiikkia. Konsertti pitäisi alustaa kello 1. Aha, tuleeko tänne vielä väkeä? Joo. No niin, sitten me odotetaan. Okei. Odotetaan. Konsertti alkaa kello 13, niin sitten tänne tulee... Säikähtikö kaikki? Okei, tää kuuluu hyvin tästä. Tässä te näette, me ollaan tultu Keski-Suomesta Äänekoskelta. Meillä on siellä tämmönen harmonikkakerho. Tässä on kaikenikäisiä soittajia ja toiset on soittanut paljon pitkään lapsesta asti ja toiset on vähän vähemmän soittanut. Mutta kaikki on monta vuotta soittanut. Ja me soitetaan teille vanhaa kunnon musiikkia täällä. Meille, tämmöisille niin kuin minulle valakopäiselle miehelle, niin sopivaa musiikkia. Ei mitään hippihommaa sitten. Me olemme tullut siellä Keski-Suomesta Äänekoskelta ja me mängimme teille korrallikku vanha musiikka, että se sopii meille. No niin, me soitetaan noin tunnin verran ja sitten mä oon jättänyt tänne kasetin, niin te voitte sitten soittaa ja tehdä muisteloja sen jälkeen. Että nyt aloitetaan sitten Aromaan kukka semmosella kappaleella. Et me mängimme teille umbes tunnin ja me olemme jätnud siia kassetti, että mitä voitte siis pärast veel kuulata, kui olette läinud ja kukka on lill, et mingi aasalill, sellest alustame.
Jonna soittaa meille Piazzolan tangon.
myös sanomalehti on tietysti mukana ja kysyttiin. Mennään meren alueelle. Seivuun. Ja seuraavana meille tanssitaan. Venezia Carnival.
sealt kusagil.
Syväv järel. Sitten kysyi eräs ruokamies, että voisitko soittaa Anna mulle, missä se oli? Tähtitaivas. Onko teillä? Anna mulle tähtitaivas. Ei ole kahjuksi. Ei olekaan. Siis tulipunaiset ruusut on. Yksi, kaksi, kaksi.
ja sooviksin teile anda eestimaised väikesed lillekesed, sinimustvalged, mis on erihoolekande noorte poolt tehtud. Ja haluan teille lahjoittaa virolaiset sinimustavalkoiset kukat, jotka ovat tämän talon tekemiä. Ja Deborah Vaarandi 100. sünnipäeva puhul Saaremaa valsi. Ja Saaremaan valssi Deborah Vaarandin salat. Aitäh teille! Aitäh. Kiitos paljon teille, että kuuntelitte meitä. Me tullaan taas luultavasti ensi kesänä uudelleen, kun me huomattiin, miten kiva täällä on käydä. Ei ole